Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan Super Mario Odyssey läpipeluuta. Mulla on tällä hetkellä syysloma ja mikäli katsotte tätä videota suurin piirtein silloin kun se tulee, niin hyvää syyslomaa teille, jolle se on tai jos se on mennyt tai tulossa vasta myöhemmin, niin hyvää alkanut tai alkavaa tai mennyttä syyslomaa tai miten se pitäisi ikinä sanoakaan, mutta joo. Olin tulossa perheeni kanssa reissusta ja mulle tuli automatkalla semmoinen fiilis, että mä haluan pelata Odysseitä. Nyt pelataan Odysseitä. Mä useimmiten, kun multa on kysytty monestikin, että mikä on mun mielestä kaikkien aikojen paras videopeli tai mikä on mun lemppari Nintendo-peli tai vastaavaa, niin aina jos vaan saan vaihtoehon valita Odyssein, niin mä sanon, että Odyssey, koska tää on simppelisti mun mielestä paras Mario-peli. Ihan siis helposti paras Mario-peli ja yksi kaikkien aikojen parhaista videopeleistä ihan noin niin kuin yleisestikin. Mä oon pelannut Odysseyta itse asiassa ihan julkaisupäivästä asti. Tää on tullut 27.10. Mikäli en ihan väärin muista, että tässä nyt on 20.10. että melkein Odysseyn syntymäpäivänäkin. Mä en mitenkään oo taas yrittänyt suunnitella tai ajastaa näitä videoita mitenkään niin kuin sille, että ne tulisi Odysseyn julkaisupäivänä. Mä nyt vaan älysin katsoa tuota kalenteria tuosta. Mutta joo, mä itse asiassa väittäisin, mä en ihan satavarmana mene takuuseen tästä mun väitteestä, koska en tosiaan ihan varma oo, mutta jos en ole ensimmäinen, joka on tehnyt suomeksi jotain sisältöä Odysseystä, niin ainakin mä oon ensimmäisiä. Sinä päivänä, kun Odyssey tuli, niin mä aloitin mun vanhalle kanavalle striimiläpipeluun Odysseystä, ja se oli tyyli joskus kello 12 aikaa. Mä pääsin, mun mä muistan, se oli tyyli, olisiko ollut vielä perjantai? Noin viikonpäivää en muista, mutta sen mä muistin, että mä pääsin tosi aikaisin koulusta, ja mä olin saanut tämän peli heti, mä olin ennakkovarannut, ja olin onnistunut hakemaankin sen silleen niinku hyvissä ajoin, niin mä pääsin pelaamaan tätä aika nopeasti, kun mä pääsin koulusta. Ja en tosiaan, siis voi hyvinkin olla, että mä oon ensimmäinen, joka on suomeksi tehnyt ainakin YouTubeen sisältöä tästä. Twitchin puolella joku on hyvinkin saattanut aiemmin striimaa tätä jo, mutta YouTubesta mä muistan, mä yritin vielä etsiä, mutta mä en oo ikinä onnistunut löytämään niin kuin tavallaan aiemmin kuin meikän tai ennen minun videota tullutta, tai ennen minun striimiä tullutta. Striimiä tai videota Odysseystä. Mutta joo, tosiaan, on ihan vitsin haipeissani siitä, että pääsee taas pelaamaan pitkästä aikaa Odysseyta. Mä menin tän silloin sillä mun vanhalla Larenolla 3-kanavalla 100%, mutta sen jälkeen mä en oo juurikaan pelannut. Mä oon ihan niinku pari yksittäistä kertaa pelailu itsekseni, jotain niinku Kingdomeita mennyt uusiksi. Kerran mä yritin alkaa pelaamaan tätä ihan alusta asti läpi, mutta mä en sitten kuitenkaan koskaan jaksanut. Että mä muistan, että mä pelasin tyyli joku pari Kingdomia, ja sitten mä vaan totesin, että nää antaa olla. Mutta nyt tuli semmonen fiilis, että mä haluan pelata tän Odysseyn lävitte. Ja siis tosiaan, tämähän on, tässä Odysseyssa on tämmönen niinku hieno tarina, että siitä lähtien, kun tää Shigeru Miyamoto, eli sama kaveri, joka on niinku vastuussa melkein kaikista hyvistä Nintendo-peleistä, niin se on haastatteluissa useasti sanonut, että siitä asti, kun se on itse Mario 64 saanut julkaistua, niin se on halunnut tehdä tän niinku Odysseyn. Ja Odyssey on tavallaan se, mitä niin kuin Mario 64:sta olisi ihan alun perin siis pitänyt tulla, mutta Mario 64, kun on tietty Nintendo 64:lle julkaistu, niin se oli niin kuin tehoiltaan sen verran vaatimaton konsoli, että silloin ei ollut tietenkään mahdollista vaan yksinkertaisesti tehdä mitään, niin kuin, ei ollut mahdollista tehdä yksinkertaisesti näin hyvää peliä, niin tämä on nyt tavallaan se niin kuin lopullinen Mario 64. Ja joo, tässä päästäänkin heti näkemään tämä Odysseyn päämekaniikka, eli tosiaan tuossa alkukatsiinissa näettikin, että Mariolta meni hattu rikki, ja nyt sitten tämä mystinen hattuotus nappasi meidän hatun. So sorry for running away like that. Joo, okei, mä en ehkä edes yritä lukea näitä tekstejä. Hän on tosiaan Cappy nimeltään, se varmaan jossain kohin tulee esille. Olemme laskeutuneet Cap Kingdomiin, ja Bowser on kidnappannut Capin siskon. Ja tämän toisen hatun, mä en muista mikä sen nimi on. Ja nyt Cappy on sitä mieltä, että meidän pitää lähteä hyökkäämään Bowseria vastaan, mutta ikävä kyllä kaikki aluksemme ovat tuhoutuneet. Voi että ne on taas Mario-pelien syvälliset ja monipuoliset, koskettavat ja suorastaan palkintoja voittavat tarinat, mutta jo ehkä ei jäädä näihin sen enen pidempäksi aikaa. Mä oon tosiaan jonkun verran kattonut Odysseystä speedruneja. Mun pikkuveli itse asiassa speedrunaa Odysseyta, voin mainostaa häntä heti. Löytyy Twitchistä nimellä Kekis1. Mutta niin tosiaan mä oon on sen verran paljon kattonut speedruneja, että musta tuntuu hämyltä katsoa näitä Odysseyn katsiin, että koska speedruneissa kaikki katsiin, niin tietenkin skipataan. Ja näin me saatiin hattu takaisin, loistavaa. Muistan silloin, kun Odysseystä on tullut ensimmäiset nämä trailerit, niin minä ja varmasti aika moni muukin oli ihan hädissä, että ei herra jumala, mä en halua mitään heitettävää hattua, mutta tää on kyllä niinku, jos mietitään tavallaan parhaita Mario-pelien mekaniikkoja, niin mun mielestä tää Capin heittäminen
Ja yleensäkin siis tämän hatun käyttäminen on, ja Odysseessähän päästään kohta näkemään, että tässä tosiaan pystyy erinäisiä asioita niin kuin kaappaamaan haltuun. Niin tuota, tää hattu on mun mielestä nykyäänkin ehkä kaikkein paras, eikä vaan ehkä, vaan tää on kaikkein paras se niin kuin luovin ja hienoin mekaniikka, jonka Nintendo on, ellei nyt mihinkään peliin, niin ainakin kaikista Mario-peleistä paras mekaniikka. Joo, ja tosiaan muuten pikkasen tän läpipelun kulusta, että nyt en aio mennä tätä 100%. Mä ihan siis videon muotoissa teen nää kaikki jaksot tästä pelailusta. Ja todennäköisesti aika niinku pikasella tahilla, että mä ois tavoitteena, että mä nyt ihan jo syysloman aikana saisin tän Odysseen pelattua läpi. Tää on mulle kuitenkin niinku tuttu peli, niin mulla ei pitäisi ihan hirveän kauan mennä näiden tuota Kingdomeiden läpäisyyn. Ellei mä nyt vaan oo ihan hirveän huono, mikä ei olisi myöskään mikään isompi yllätys. Mutta joo, tosiaan sitten se kanssa, kun mullahan yleensä on videoissa se, että kannattaa laittaa kommentteja, mä luen niitä aina sitten seuraavassa jaksossa, niin sama homma tietenkin tässä Odyssey-pelailussa, että mä tietenkin luen kaikki kommentit, joita on tullut, mutta koska mä kuvaan nämä videot silleen niin kuin aika, en nyt välttämättä jokaista jaksoa toisensa perään, mutta silleen niin kuin mä en kovin kauaa, en anna edellisen jakson olla YouTubessa ennen kuin mä alan kuvaamaan seuraavaa, niin jos tahot varmistaa, että sun tuota kommentti pääsee videolle, että mä luen sen äänen, niin kannattaa kommentoida nopeasti. Mutta joo, tosiaan. Ja tietenkin kaikkiin kommentteihin mä sitten vastailen, mutta nää nyt on tämmösiä ihan peruskäytäntöjä. Mä haluan puhua tämän pelailun aikana jostain muustakin kuin niistä kolmesta asiasta, joilla, tai ehkä kahdesta asiasta, joista mä yleensä puhun mun kanavalla. Elikkä siitä, että miten mulla menee koulussa ja siitä, että miten teidän pitää laittaa videoihin kommentteja. Mä yritän pikkasen monipuolistua tässä pelailussa. Mutta joo, siis oikeesti mulla on ihan hitsi hyvä fiilis päästä pelaamaan Odysseita. Mä toivon, että mä en hoi tuota kovin paljon, mutta mä oon vaan ihan hirveän kikseissäni. En oikeastaan edes tiedä, että minkä takia silloin viimeksi, kun mä yritin alkaa pelaamaan Odysseita uudelleen, niin se ei iskenyt. Toki voi olla, että siinä välissä, kun mä rupesin sitä itsekseni pelaamaan, niin siitä 100%-urakasta ei ollut kulunut niinku juuri ollenkaan aikaa. Ja se oli semmonen niinku tosi pitkä prosessi, koska siis Odyssey on hirveän ihana peli. Ja kaikille vinkkejä, jotka tän pelaatte, niin ei kannata jättää tätä pelkästään niinku tarinan pelaamiseen. Että kannattaa ehdottomasti niinku myös backtrackkailla pikkasen ja kerää kaikki mahdolliset asiat. Mutta sitten mä menin tyhmänä tekemään silleen, että kun tässä Odysseyssä tosiaan jossain kohin päästään ostamaan semmoisia niinku erilaisia vaatteita, niin minä menin idioottina keräämään ne jo kaikki mahdolliset vaatteet, ja se oli ihan hirveä niinku aivan älyttömän turhaa. Mä tyyliin monta striimiä vaan farmasin kolikoita, joilla tosiaan hommataan niitä vaatteita. Ja sekinhän mikä tässä on hienoa, nyt ollaan muuten Top Hat Towerissa. Täytyy yrittää opetella näitä Odysseyn paikan nimiä, koska nääkin on kans tosi niinku marjomaisia. Mutta joo, tosiaan, Odyssey on siinäkin mielessä ihana peli, että tässä tosiaan te näettekin, että tässä on niinku kahdenlaisia kolikkoja. On tommosia peruskolikkoja ja sitten on hattukolikkoja. Nää tuota vasemman puoleiset, ihan peruskultakolikot, niin niillä pystyy ostamaan joka maailman kaupassa asioita. Mutta sitten nuo tommoset hattukolikot on, tai nuo hattukolikot on siis tuota pelkästään tälle Cap Kingdomille semmoista tyypillistä omaa valuuttaa, jota kelpaa vaan tässä Kingdomissa. Mä itse asiassa luulisin, että me ei edes päästä yhtään keräämään vielä näitä tuota hattukolikkoja, niin mä oon sinänsä ihan turha puhua noista, mutta mä selitän asioita sitä mukaan, kun tää pelailu etenee. Ja tosiaan, se nyt varmaan on sanomattakin selvää, että vaikka mä puhuin tuosta speedrunaamisesta jossain kohin, että mä oon niitä niinku speedruneja seurannut, niin minä en tietenkään rupea itse speedrunaamaan tätä peliä. On ensiksikin ihan suhteellisen huono tässä Odysseissa, jos mennään semmoselle niinku kilpailulliselle tasolle, ja ei se ole mun mielestä niin hauskaa. Siis speedrunaja on kiva katsoa silloin, kun se kaveri osaa pelata, tai se speedrunaja osaa pelata niitä, mutta sitten jos se on niinku minä, joka yrittää pelata jotain, tai speedrunata jotain Odysseita, niin siitä se ei ole kenenkään mielestä kivaa katsottavaa. Mutta tosiaan tehdään siis tämän pelailun kanssa silleen, että mä vaan fiilistelen asioita, tutkitaan vähän salaisuuksia, keräillään power moonia sitä mukaan, kun niitä tulee vasta ja näin päin pois. Mutta joo, mä tosiaan selittelen sitten lisää tästä pelistä sitä mukaan, kun edetään. Ja jos muuten ihmettelette, että minkä takia mä siis tosiaan pelaan tätä Pro-controllerilla, sekin on itse asiassa uutta, koska viimeksi kun mä pelasin tätä tuota Odysseyta, niin mä joudun pelaamaan mut soikuneella, ja ne on aivan kamalat, en tykännyt yhtään. Hetkinen, mistä napista tää pomppas pois? Mun mielestä se pitäisi olla jompikumpi noista takanapeista. No se ei halua nyt jostain syystä lähteä. Mutta niin, jos ihmettelette, että minkä takia mä heiluttelen mun niinku käsiä vähän väliä, se saattaa näyttää hämmöltä, koska mä en itse asiassa yhtään tiedä, että miten paljon tuohon kameraan näkyy, niin se on ihan vaan siitä syystä, että kun mä tosiaan heilautan ohjainta, mä voin vaikka tässäkin näyttää, eli siis niinku heilauttamalla ohjainta, niin mä pystyn tekemään erilaisia liikkeitä, ja esimerkiksi tuolla sammakkokapturella, tai kun mulla on tuo sammakko hallussa, niin mä pystyn keräämään, mä en keräämään, vaan mä pystyn pomppaamaan korkeammalle.
Ja tosiaan, mä sanon nyt itselleni, että mä haluan ottaa tämän pelailun rauhallisesti, niin kuin mä tuossa aiemminkin sanoin, että ei minkäänlaista speedrunausmeininkiä, että mä tutkitaan paikkoja ja kerätään asioita. Odyssey on toki siis mulle tuttu peli, joten, mutta siitä huolimatta mä haluan kuitenkin niin kuin tutkia tätä, koska ihan varmasti on semmosia, just tommosia pieniä salaisuuksia, niin kuin jotain kolikkoja, joita ei ole ikinä ennen hakenut ja muuta vastaavaa. Toki missään nimessä en yritä kerätä kaikkea. Ja pelailun tahdituksesta sen verran, että mä yritän mennä semmonen niinku about-jarallaan yksi kingdomi per jakso. Toki jos on lyhyempi kingdom, niin sitten saatetaan mennä enemmän. Mutta joo, etteiköhän te päässeet aika lailla jyvälle. Odyssey on siis tosi ihana peli, ja olen innoissani, kuten olen sanonut. Mun mielestä tästä Odysseystä niinku parhaan Mario-pelin tekee just se, että tää on niinku, tää on sopivalla tavalla avoin. Mutta sitten tää on kuitenkin sopivan semmonen niinku... Sori, nyt mä keskityin kuuntelemaan tuota musiikkia. Mutta niin, Odyssey on siis, tää on sopivalla tavalla avoin Mario-peli, mutta sitten tää on sopivalla tavalla kuitenkin johdonmukainen, että tässä hyvin harvoin menee hukkaan siitä, jos ei ole huono pelaaja, että tuota, mihin pitää mennä, mutta tää antaa silti tosi paljon tutkimisen varaa, ja tavallaan Kingdomeiden sisälläkin saa edetä omassa järjestyksessä, koska ei ole pakko mennä sitä niinku tavallaan pelin määräämään reittiä, vaan sä voit kerää mitkä tahansa power moonit ja muuta vastaavaa. Ah, ja tässä päästäänkin näkemään pelin ensimmäinen ja ainoa, yksi ainoista tämmöisistä toistuvista boss-fighteista, eli Brutal Fightit. Nämä jänikset on jotain Bowserin kätyreitä ja aivan totaalisia urpoja, mä en pidä näistä yhtään. Ja siis, tai okei, väärin sanoa, että en pidä näistä yhtään, mä nimenomaan pidän näistä sen takia, koska nämä on kerrankin niinku helppoja bosseja. Tämä on ensimmäisen nimi, mä en itse asiassa tiedä, onko täällä mitään varsinaista nimeä, mutta kaikki kuttuu tätä Topperiksi. Se johtuu varmaan siitä, että se on täällä Top Hat Towerissa ekan kerran vastustajana. Tää on tämmönen ukkeli, jonka päälle riittää, kun pari kertaa viskaat tuota hat, tai sun pitää ensiksi heittää siltä hatut pois, ja sitten kaksi kertaa hyppäät sen päälle, niin se jo tuhoutuukin. Oikein tämmönen niinku pidellään nyt pelaajaa ihan viimeisestä pitäen kädestä kiinni, että ei varmasti nyt kenellekään tule paha mieli heti pelin alussa. Ei mennä tuonne vielä, tai itse asiassa mennään. Olisin halunnut ottaa tuo yhden kolikon, mutta ei sen ottamatta jättäminen nyt niin paljon haitannut. Mutta joo, siis noi bossit on tässä pelissä mun mielestä huonoin asia. Ne ei ole yhtään kivoja, ne on aivan liian helppoja ja muutenkin kaikkea tämmöistä, mutta eipä se mitään. Helpot bossit ei haittaa, koska mä oon huono pelaamaan. Sen te tulette varmaan useammankin kerran huomaamaan. Mutta joo, tosiaan toi Cap Kingdomi olikin vasta semmonen oikein kunnon lämmittely- ja tutustumiskingdomi, että sen ei kuulunutkaan olla vaikea. Eikä tää peli nyt Odyssey itsessään mitenkään erityisen hankala muutenkaan ole, mutta nyt päästään tavallaan itse tämän varsinaisen pelin pariin. Me päästään Cascade Kingdomiin, jossa me jätän paikan nimi taisi olla Fossil Falls. Siitä Mario onnistui itsellensä tuttuun tapaan tunaroimaan koko homman täysin. Meni tuota kaikki noin sähkölinjat rikki, joita pitkin ollaan menty ja näin päin pois. Takaisin ei ole pääsyä, suunta on vain eteenpäin. Mutta joo, tosiaan mä sanoin, että mennään tuota niinku yksi Kingdomi per jaksotahdilla, joten nyt kun ollaan saatu toi Cap Kingdomi vedettyä lävitte, niin mä voisin jättää ekan jakson Odyssey-pelailua tähän. Kiitti älyttömän paljon kaikille, että aloitte seuraamaan tätä mun Mario Odyssey-läpipeluuta. Jos tykkäätte pelailusta, niin muistakaahan pistää peukkuja pystyyn. Kommentoikaa kaikkia kivaa tuonne deskin. Ette kommentoi deskin puolelle kuin kommenttikentän puolelle. Deskin ei voi kirjoittaa kukaan muu kuin minä. Ja muistakaa pistää myös kanava tilaukseen, jos olette muuten kiinnostuneita mun kanavan sisällöstä. Mutta tässä välissä eipä mulla enää muuta. Tuleviin videoihin ja striimeihin saakka. Mie olin Lauri. Me nähdään silloin. Ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!